Biorete kertoi hiljattain uutisia FDA-hyväksynnän jälkeisestä myyntiluvasta Remeos traumaruuville Yhdysvalloissa. Puhutaan tuoreista uutisista toimitusjohtaja Timo Lehtosen kanssa. Timo, kertoisitko alkuun hieman tätä taustaa? Millaiset nämä keskustelut on ollut tämän FDA-hyväksynnän jälkeen ja millainen tämä prosessi on ollut, kun tätä jakelua Yhdysvalloissa miettinyt ja kaupallistamisen aloittamista? Joo, kiitos Antti, ja ensimmäiseksi mukava olla taas täällä haastateltavana. Ja, prosessihan käytiin todella huolella läpi, eli kuten aikaisemmin olemme kertaneet, niin vaihtoehtoja oli, että on isoja kansainvälisiä toimijoita, sitten myös Amerikassa koko kaikkien osavaltioiden alueella toimivia tämmöisiä nationwide-jakelijoita tai sitten ihan yksittäisiä paikallisia jakelijoita, niin näiden kanssa käytiin totta kai pitkät ja perustavat neuvottelut siitä, koska meillä on se strategia, mitä me halutaan noudattaa, mikä me nähdään, että on kriittistä myös niin tulevaisuuden kasvulle. Eli aloitetaan kontrolloitusta tietystä isoista akateemisista keskuksista ja myöskin niin, että meillä on hyvä vuoropuhelu tämän jakelijan kanssa, että ketkä on key opinion leadereitä ja myöskin se, että noudataan sitä meidän koulutus- ja perehdytysohjelmaa, niin kyllä nämä kaikki vaikutti siihen, että saadaan meille tähän hetken sopiva ja haluttu ratkaisu. Haluatko avata sitä, että kuinka monen toimijan kanssa karkeasti kävitte neuvotteluja ja oliko täällä paljon vaihtelua näissä ehdoissa ja toimintamalleissa, mistä keskustelitte? Kyllä oli, niitä oli useita eri vaihtoehtoja vähän joka kategoriaan totta kai että tällaiset keskustelut niin mennään hyvinkin syvälle, niin se ottaa oman aikansa aina. Valitsitte sitten kumppanuuden Spartan Medical-nimisen yhtiön kanssa, niin kertoisiko vähän, että minkälainen yhtiö on kyseessä ja minkä takia nimenomaan Spartan valikoitu tähän kumppaniksi? Spartan valikoitu siihen, että heillä on oma spesiaaliasema tuolla USA:n kentässä, ja he on tähän hetkeen sopiva ja oikean kokoinen, jolla me pystytään noudattamaan tätä meidän kontrolloitua strategiaa. Osana ja merkittävänä asiana oli myös, että heillä on erittäin vahva suhde tuonne niin sanottu DODVA-puolelle, eli USA:n armeijan veteraanipuolelle, ja kun halutaan tehdä kontrolloidusti, saada kerätä käyttäjäkokemusta Remeos-tuotteessa myöskin niin markkinoinnin tueksi ja myöskin seuraavien tuotteiden lanseeramiseksi, niin Sparta soveltuu erittäin hyvin tähän meidän strategiaan. Ja myöskin siinä oli että Spartanin visio siitä, miten uusia tuotteita pitää tuoda markkinoille, niin menee samalla ajatusmaailmalla ja linjalla kuin Bioretekin strategia. Spartanilla on tosiaan tällainen veteraaniomisteinen status käsittääkseni, ja se mahdollistaa, jos on oikein ymmärtänyt, niin tällaiset puitesopimukset näihin veteraanisairaaloihin ja puolustusministeriön sairaaloihin. Niin kertoisitko vähän, että mikä merkitys tällä on niin kuin Spartanin toiminnalle, ja onko tässä joku tietty kulma niin kuin Bioretekin kannalta esimerkiksi tässä potilasryhmissä, mikä tekee tästä teille kiinnostavan? Totta kai, että kun ajatellaan niin kuin amerikkalaisia sairaaloita, Walter Reed ja Brooks Hospital San Antoniossa, ne on isoja veteraanisotilaskeskuksia, siellä palveluksessa on useita miljoonia, tai tämän terveydenhuollon piirin kuuluu useita miljoonia ihmisiä, niin me saadaan sinne myös niin kuin suora yhteys, joka totta kai antaa meille sitten myös unikin aseman päästä niin sanottuun, voisi sanoa jopa niin hallituskontaktiin sitten USA:n päässä, kun näitä tuotteita menee jakeluun. Ja totta kai siinä sitten samalla noudataan sitä, että mennään näihin sairaaloihin ja isoihin akateemisiin keskuksiin siviilipuolella. Eli tämä on niin kuin pystytään hyvin, jälleen kerran, kuten monta kertaa sanon, kontrolloidusti lanseeraamaan tämä tuote.
Spartanhan on kansallinen jakelija ja heillä vaikuttaa olevan tätä jakeluverkostoa oikeastaan kaikissa osavaltioissa. Ja kertoisiko vähän, minkälainen tämä työnjako on Spartan ja teidän välillä? Te olette aiemmin kertonut, että saatatte esimerkiksi osallistua koulutukseen ja tämän tyyppisiin, niin miten olette sopinut näistä asioista Spartan kanssa? Juuri näin ollaan sovittu heidän kanssaan, että meillä on meidän oma perehdytys- ja koulutusohjelma. Olemme just etsitään myös niin sanottuja tuotespesialisteja Amerikan päähän, jotka sitten vastaa tästä koulutusohjelmasta. Ja se tehdään hyvin, hyvin läheisessä yhteistyössä heidän kanssaan. Ja tämä on myös erittäin kriittinen asia meille, koska tällä tavalla voidaan takaa, että lääkärit tietää, mistä tuotteesta on kyse, mitkä on sen edut. Ja myöskin se, että me saadaan silloin erittäin tärkeää niin käyttäjäpalautetta suoraan itsellemme, kun tehdään tiivissä yhteistyössä lanseeraus. Onko teillä sitten vielä omaa myynti- ja markkinointitoimintaa jossain sellaisissa sairaaloissa, jotka ei kuulu tähän Spartan-verkostoon? Ei tällä hetkellä. Me keskitytään juuri nyt näihin siviilipuolen 5-6 isoon akateemiseen keskukseen ja sitten myöskin Spartanin kanssa tuon DODVA-puolelle. Tällä sopimuksella pääsitte nyt hyvin alkuun ympäri Yhdysvaltoja. Missä vaiheessa tämä jakelun kasvattaminen tulee ajankohtaisesti? Totta kai, kun saadaan käyttäjäkokemusta, saadaan kliinistä dataa tueksi, niin sitten siitä lähdetään sitten, voisi sanoa, että tämä on niin sanottu phase one, ja siitä sitten lähdetään tekemään isompaa rolloutia steppi kerrallaan. Totta kai sitten, puhutaan jakelusta, niin ei pidä lohtaa sitä, että meidän tavoitteena on saada vielä tämän vuoden aikana toi Euroopan myyntilupa CE-merkki, ja totta kai sitten myöskin se jakelu alkaa sitten Euroopan alueelta CE-merkin myötä. Onko teillä tarkoitus Euroopassa käyttää nyt sitten tätä olemassa olevaa aktivatuoteperheen kanssa kautta olemassa olevaa jakeluverkostoa vai aiotteko käydä myös uusia jakeluja Euroopassa nyt sitten tuon Remeos Traumaruvin kohdalla läpi? Juuri näin, eli meillä on kattava jakeluverkosto aktivatuotteen kanssa ja pitkälti tullaan käyttämään näitä jakelijoita, mutta totta kai tällä hetkellä kiinnostus magnesium tuotteeseen on myös aika suurta Euroopassa ja on paljon myös uusia jakelijaehdokkaita, niin totta kai me käydään nämä neuvottelut ja katsotaan, että me löydetään meille sopivat ja parhaat jakelijat, mutta sinänsä niin kun verkosto on jo valmiina hyvin pitkälti Euroopassa. Traumaruumin tulevan myynti on tietysti kysymys, mikä kiinnostaa valtavasti sijoittajia. Tehän ette ole kertonut myyntitavoitteita tämän tuotteen tulevaisuudessa, mutta kysytään vähän siitä kulmasta, että te olette nyt laajentamassa teidän tuotantokapasiteettia alkuvuodesta uudella laitteistolla ja avoimista lähteistä nähdään myös, että rekrytointeja käynnissä, niin minkälainen teidän tuotantokapasiteetti on nyt siinä vaiheessa sitten, kun saatte nämä uudet laitteistot asennettua ja henkilöt rekrytoitua ja tuotannon käyntiin? Joo, tosiaan ollaan panostettu nyt siihen, että hankittu uusi linja ja myöskin rekrytoidaan työntekijöitä vahvistamaan meidän nykyistä tuotantoa. Ja tässä voisi hyvin ottaa nopean analogian, eli jos mietitään, viime vuonna valmistettiin aktivaruuveja ja tuotteita noin 55 000 kappaletta, ja verrattain saman tyylinen, ehkä hieman helpompikin, tai helpompikin on Remios-tuotteiden valmistus, niin voi hyvin sanoa, että silloin me tuplataan tällä hankinnalla meidän tuotantokapasiteetti, eli jos ajatellaan, että täällä linja on puhtaasti dedikoitu sitten Remeos tuotteelle, niin 50-55 000 tuotetta pystyy hyvinkin valmistamaan, ja vielä jos sitten tarvii valjastaa nykyinen aktivalinjakin, mikä voidaan tehdä Remeos tuotteelle tarvittaessa, niin kapasiteettia kyllä tällä hetkellä on riittävästi. Olet käsittääkseni tällä hetkellä matkalla konferenssiin, eli oikein hyvää konferenssireissua ja kiitos paljon haastattelusta. Kiitos Antti.